Alright. Mulla on nää korvakuulokkeet päässä, koska mä en luota nyt tähän mikkiin ollenkaan, että ottaako se ääntä, mutta kuunnellaan, tai mä kuuntelen tässä. Sun noin kiiltävä pää. Valoasetuksetkin vähän, mitä sattuu, mutta ei haittaa. Aloitellaan tää vlogijakso sillä, että mullahan oli se kaloriveikkaus. Ja toivon mukaan mä nyt sain oikein henkilöt, ketkä arvasivat lähimmäksi tota kalorimäärää, joka taisi olla 10688. Ja sitäkin mä nyt yritin tarkistaa tästä siitä kalorihaastevideosta, mutta me ollaan nyt niin middle of nowhere, että tää nettiyhteys vähän pätkii, mutta tää on tätä, ei tää on niin tarkkaa. Mutta mä varmistan sen vielä, laitan vaikka tekstinä tohon, että mikä se kalorimäärä oli. Mutta mulla on täällä lista ja lähimmäksi pääsivät, katsotaas, Anssi Inkeroinen nimimerkki, 10650 kaloria, pelottavan lähelle. Sitten, oi kato, en edes muistan tätä. Johannes Nuorala 2, niin 10673 kilokaloria veikkasi hän. Ja sit mulla oli vielä täällä kolmas henkilö. Tää on nimimerkki 2 viivaa, niin hän veikkasi 10600 kilokaloria. Eli nämä kolme henkilöä, ja tää on vielä epävirallista, mutta tarkistan vielä. Mutta nää nyt voitti tän kisan ja mä mietin mitä palkinnoksi, niin mulla oli jotain BCAA:ta ja sit oli jotain pre-workouttia, sitten jotain kisateepaitoja, niin te kolme henkilöä, niin ottakaa muhun yhteyttä Instagramin tai Facebookin kautta, niin koitetaan sopii, että mitä te haluatte, että mä laitan postiin, mutta sillä periaatteella, että se joka veikkasi ensin, tai joka veikkasi lähimmäksi tietenkin, niin hän saa tavallaan valita eka, että mitä hän haluaa, ja sitten taas kakka valuu alaspäin, niin mitä jää viimeiselle henkilölle, niin hän saa sitten ne. Mutta siinä oli tämä, mitä mä halusin eka saada pois alta, koska hyvin rajattukin tää. Istu vähän taakse. Tän vlogi-aihe on hyvin, hyvinkin mielenkiintoinen, eli mä istun sen aiheen päällä, eli B, Juho kattoo, että mitä helvettiin toi hakkaa kiveen tuo. Mä istun behemothin päällä ja nyt tänä viikonloppuna olisi tarkoitus punnita tää. Ja jännäksi menee. Te näette kohta tavan, millä me tätä lähdetään punnitsemaan. Ja silleen, mutta ei mitään, aletaan kuvaa matskua ja näin, niin päästään hommassa eteenpäin. Se on moro, for now. Okay. Eli introssa mainitsin, että pitäisi toi behemoth-kivi punnita. Ja Juhon kanssa suunniteltiin tehdä aika hieno tämmönen tasapainovaaka puupölleissä sun muista. Mutta nyt alkoi vinettomaistua enemmän, ajateltiin, että fuck it. Otetaan tää erittäin luotettava EKS-vaaka ja katsotaan mitä antaa lukemaksi. Niin. Pitää hetki antaa, että se kalibroi itsensä. Sä et varmaan huomannut, että mitä se ei, en keren. Et kerennyt zoomata. Oli vähän liian nopea. Katsotaan. 8 kiloa. Eiköhän me rakenneta se tasapainovaaka, saatana. Ei me niin laiskoja olla. Ja tää nyt vähän heittää. Mennään näillä. Mikä leffan intro? Laittakaa
kommentti, jos arvaatte leffan. Leffassa on muun muassa kuuluisa repliikki. Let off some steam, Bennett. Mitta ja, pepkele. Ja arvaa mitä? No. Tukattu. Kuinka tarkka, millimetrin tarkka sahuri on ollut? Tää on 5 metrin tämmönen. Oliko se niinku... No ihan just eikä melkein. Tuohon ei, niinku, ei, ei edes niinku hiilimatomahon vähän tuohon väliin. On niin tiukka sovitus. No niin. Eli tätä ei tarvi enää. Ei, ei. Nyt meidän täytyy vaan löytää keskipiste tosta noin. Mm. Paavo, etsi keskipiste. Oota. Varmaan tossa. Ei. Ei oo. Tossa. Ei oo tämmöpäin. Keskipiste. Kato kas perkele, siinähän se oli. Jumalauta! Mielellään maht suoraan vai? Keskeltä tota joo sitä tukkia mielellään suoraan, että se ei tuu vinosti. Nyt tuli paineita. Mä en ikinä, aina kun mä oon sahannut tai tehnyt tämmösiä holeja, niin aina mennyt vinoa. Mutta ei tällä kai, ei tällä kai ammuta. Tää vaikka tuohon kivien päälle, niin meidän täytyy porata päätyyn sitten kaksi reikää kanssa. Aivan. Ja sitten näiden reikien kanssa nämä täytyy saada niinku just yhtä kauas niinku tuosta akselilinjasta. Joo. Koska se sitten vaikuttaa meidän balanssiin. No se on sun homma sitten. Laitatte krapulaisen puusepän tähän näin laittamaan. Tarkkuushommi. Kyllä, kyllä. Mä oon niin suurpiirteinen, niin on tota... siis... Niin kun käännetään tonne päin ja... Aivan. Oho! Kato! Vittu yhdellä kädellä Juho! Tosta noin vaan. Kato! Nonni. Juho ei kunnioita kiveä ollenkaan. Yhdellä kädellä. Prikka tähän silmuka tyveen. Joo. Ja sitten kaksi leveämpää prikkaa tonne noin. Ja sitten jos tarvii, jos tässä ei riitä pituus, niin sitten tuolta täytyy moottorin saa toiselta puolelta vähän. Ja sitten prikka tuo toiselta puolelta. Selvä. Onko niitä prikkoja jossain? Fucking pricks. Me ei poisteta näitä lappuja, kato, kun sit kun tää on saatu punnittu, niin palautetaan, että ne ei ollutkaan hyviä. Ei me tarvittu. Onks mitään väliä, miten päin nää on tässä? Ei periaatteessa. Vois laittaa noin päin. Näin päin. Selvä. Aha, päivää. Tässä sitä ollaan keskellä. Aha, yksi pieraskene tuo. Tässä sitä ollaan keskellä kauniita Suomen luontoa täällä salaisessa paikassa. Ja rakennetaan tätä tasapainovaakaa tälleen näin hissukseen. Ei oteta paineita, nautitaan tästä prosessista, tästä matkasta. No. Pian selviää, paljonko behemot painaa. Kunhan mun orja saa tämän kapistuksen valmiiksi. Nukkumaan hän ei pääse ennen sitä. Was ist los? Was ist los, Klaus? Is our little beam not doing its job? Do you not know how to carpenter? I'm very disappointed in you. This is the last project I'm ever gonna hire you on. It's been too long. I was expecting this to be done in the morning. And here we are, fucking diddle-daddle. Losing daylight. Das ist nicht so gut. Ready? Ja. Nauloja! Naula! Otsu naula.
Mä en tiedä missä vaiheessa me mennään, mutta nyt tää näyttää siltä, että tää saadaan pystyy pikkuhiljaa tää mun dippiteline. Että tässä pystyn sitten, tähän vielä rakennetaan sellaiset rappuset, että mä pääsen tähän esimäteen. No ei. Ja laitetaan nämä poikkituet ja yksi ristituki ja sit saadaan toi puomi tohon noin. Ja ollaan aika lähellä jo, että päästään punnitsemaan behemottia. Juho on täällä krapulapäissä ahertanut ja mä oon vaan heittänyt paskaa läppää. Niin... Kato siellä se kuoleman korinat siellä. Mutta... Pikku hiljaa. Ja täällä Wikipediassa on hienot ohjeet, miten me sitten nollataan tuo tasapainovaaka, jota me ei ole vielä kyllä rakennettu, mutta tässä nyt on hyviä ohjeita. Elikkä, Wikipedia kertoo, että ennen punnitusta vaaka tavallisesti nollataan joko käsin säätönupista. Elikkä meidän täytyy rakentaa säätönuppi tuon meidän vaakaan. Hienoa. Mihin kohtaan laitetaan se säätönuppi? No silleen, että se olisi ergonomisesti sopivassa paikassa, niin se täytyy olla, että ei se halua vaaran paikkaa, kyllä. Täytyy se säätönuppi. Ostitko sä muuten sen säätönupi? En. No voi. Täytyy jälkikäteen sitten jälkisäätö. Kyllä, hyvä. Tässä on nyt kymppi. No. Liikaa. Liikaa, joo. Okei, se on liikaa, mutta vedetään se kettingin päätä sitten vaikka tuohon kohtaan. Tämä on nyt meidän hieno säätö. Nyt on, onks liikaa? Liikaa. Tää on raivostuttavaa. 250 gram, no pidetäänkö me kettikin nyt takaisinpäin? No kokeiles niin. Voidaanko sanoa, että se on siinä? Ja se olisi ihan semmonen perfektionisti nillittäjä, niin ehkä vähän toi puoli alemmas, mutta en mä tiedä. Eli tässä on behemotin verkko, mikä Juho on hienosti punonnut ja tarkoitus laittaa se tohon ja behemot siihen ja sitten lähdetään tätä vastapainoa kehittää tai laittaa asemiin. Hyvin simpelisti niin lähdetään putkeen laittaa noita levypainoja ja katsotaan montako levyä siihen menee. Mutta punnitus varmaan tapahtuu huomenna. Et sen verran oli pitkä päivä, että alkaa jo fokus vähän katoamaan. Ja yksi pieni hieno säätö. Paitsi että nää nyt ei tää saatana. Eikö se holekin sitten niin linttaa? Mä menin varmaan linttaa se hole, et se ei tota... Tällaisen sä oot keksinyt. Onko sen mä keksinyt? Joo. Ei se tää, no, joutuu vähän lisää laittamaan. Mitä se meidän vaakaat täytyy? 8. No, tää on 7,5, eli 0,5 kiloa lisää. Ihan linjassa mennään. Nyt vaan katsotaan, että saadaanko toi behemot liikkumaan edes tällä vipuvarrella ja kestääkö tää hökötys ylipäätänsä. Mähän tästä painaa. Kyllä se siellä
vielä se. Tässä voi jo vähän veikata, että paljon se painaa. Ehkä. Nyt mä lasken. Noin. Tässä me ollaan täällä kauniissa metsämaisemassa ja mietitään, että tää on niin kivaa tää sunnuntaipäivänä punnitaan jotain luonnonkiveä. Se on mitään järkeä, mutta missäpä nyt olisi mitään järkeä. Tää on kivaa. Kiitos. Ei oo ihan ruostunut läpi. It's good. It's all good. Made in Japan. Made in Japan. Toi on ruostunutkin, sit ei enää saa kiristetty mitenkään, mutta jos ton sais tuolta noin huukattua läpi, niin alkaisi sit olemaan. Sitten alkaisi olla varmaan aika lähellä. No niin. Kokeillaanko? Kokeillaan. Mutta miksi sä tonne, jos mä teen tän? Joo. No sit very careful. Ei riitä, mun täytyy vielä lyhentää tätä jotenkin. Mä en tiedä, miten mä tän lyhennän. Käytä sitä, mitä siinä on se. Ja täällä käytä sitä. Use a carabiner. I'm using that. Okay. Vielä jos olisi 10 senttiä. 199. 190 kiloa, ei riitä. Eiku hetki, se on enemmän. Mitä niin? No toi on ilmassa, tää on maassa, niin tää on painavampi, eikö? Totta. Eli otetaan kymppi pois. Otetaan kymppi pois. Pysykään. Noin. Niin. Mä otin vielä korkeamman. Okay. Kettinkinhän tuo nyt lisäpaino jonkun 2 kiloa tai jotain, mitä se nyt on. Joo. Sitä ei ole taarattu tossa. Okay. Me kettinkinhän voidaan sitten jalkavaalla tai tavallisella vaalla ja sitten miinustaa se kettingin paino. Kyllä. Eli paino pois. Joo, paino pois. Joo. Hyvä. Niin. Otetaan tää pois. Joo. Ja vielä. Ei oo kaukana. Ei oo kaukana. Hetkinen, onko se ilmassa? No on. Niin, mutta tää puoli. Heiluta sitä vähän. Se on tosi lähellä. Noin. Paina. Jep. Kevemmän tästä. Ei mitään. On vielä kymppi pois. Noita ei nyt tarvitse. Otatko sä tuon levyn tosta? Otatko vitonne tilalle? Joo. Vielä vähän alas. Vähän. Otetaan se vitonenkin pois. Joo.
paske vaan. Tää on ilmassa. Tää on ilmassa. Vehmot on ilmassa. Tuu tästä kuvaa. Tää on kyllä ihan... Tää on niin saatanan kevyt, mä en saanut nostettua. I'm a little bitch boy. Tadaa! Nyt voidaan katsella tätä ihan sanota, että se kestää sittenkin. Joo. Ilmassa on. Onko tässä nyt jotain, mitä, no, kommentoijat alkaa kommentoida, mitä kaikkea ei tässä päin helvettiin, mutta mä oon tosi iloinen tästä lopputuloksesta. Tää on oliks, niin se oli vaan tää kettinki ja... Ja siis se pikkusakkeli siinä, pikkusakkeli se on lisänä. Se siihen, niin, ja onko tossa nyt 170? No, näin mä laskin, mitä se on. 2, 4, 6, 8. 110, 130, 70 ja risat. Mutta tämähän on niinku plus miinus 100 grammaa. tarkkuusvaaka. Yeah! Tässä se oli sitten Behemothin punnitus. Kaikki me veikattiin vähän yläkanttiin ja nyt kun tiedän suurin piirtein mitä toi painaa, niin pystyn sen nostamaankin, kuten vielä. Ja onks nyt mitään muuta tosi raskasta, mitä muista yhden hiivatun kiven takia tässä mitä puolitoista päivää tehty hommi, että saatiin tämmönenkin kyhättyä. Onks sun mitään sanottavaa? Ei oikeastaan. Kyllä. Ei mitään. Kiitos kun jaksoitte katsoa näinkin pitkälle tätä jaksoa. Ja ottakaahan kanava tilaukseen ja tulee tämmösiä random jaksoja aina silloin tällöin. Ei ainoastaan punttitreeniä, mutta syömiset ja tämmösiä niin, random jaksoja. Ja ei mitään. Voikaa hyvin. Ja se on boom. Kiitos sinäkin.